Se mä muokkaan, että se lukee vai minä? Mä en tiedä, kysytkö se? Eikö nyt? Nyt sipuli epäsikiö. Nyt sipulin epäsikiö. Mä annoin sulle varoituksen. Mä pyysin nähdä lastani. Nyt sipulin epäsikiö. Mä sanoin, mä poistan kaikki sieltä niin. Mutta sulle ei käynyt. Nyt sipuli epäsikiö. Ymmärrätkö, että sinun isäsi on äitisä nussia, jos ei se laita ittiä taikka sen omia poikia, mä en tiedä kenen poikia ne on. Kumminkin. Sama sipulikastia totta jokainen. Jos te ette laita vastaamaan näistä asioista. Uskokaa rakkaat mustalaiset se, että teidän on hankala käydä kaupassa, kun teidän joutuu joka kerta katsoa selän taakse. Mä pyysin normaalisuudesti nähdä lastani. Niin. Nyt on semmoinen asia. Teidän pitää mustalaiset kahtova selkänne taakse joka ikinen hetki. Se on 1-2. Kun mä joudun tehdä sen asian, että mä joudun riistämään yhdeltä teiltä hengen. Se on lapsesta vaarii. Kuka vaan, kenet mä näen, niin mä ammun. Se on varma homma. Se on niin varma kuin minä olen tässä. Mä pyysin normaalisuutta, mutta mä en saanut sitä. Mä sanoin Ansela sulle, mä poistan ne. Näytät sitä lasta mulle, niin mä poistan ne. Mutta ei se homma mene niin, että sä kiristät pienellä lapsella mua. Sä kiristät ja syöt sitä lasta samaan aikaan, kun sä kiristät mua ja syöt mua. Se lapsikin kärsii näistä asioista. Nyt on semmonen homma, että jos mä ootan puoli tuntia, jos ei mulle tule puhelua, niin silloin saattaa uskoa mustalaiset semmoisen homman, että Timi, tuleeko varasyöllä? Kato, paholainen on semmoinen, joka rikkoo ja särkee ja tuhoaa. Mutta tiedätkö mustalaiset, että Timikin voi olla semmoinen. Se tulee kun varasyönä ja se rikkoo ja tuhoaa ja varastaa. Mä varastan yhden hengen teiltä. Uskokaa se.